Tervetuloa uuden videon pariin. Tuossa edellisellä videolla katseltiin Teslaa, minkä mä kävin hakemaan meille tuossa vähän ennen joulua, tai siis ihan joulun alla itse asiassa. Ja nyt mä oon saanut siihen sen laturin vihon viimein, tai on siitä nyt jo viikko, kun mä sen sain. Eli tuli se Go E Gemini Flexiköhän se nyt oli malliltaan 11 kilowattinen laturi. Ja sitten sain ton autonkin siihen tiliini. Ja nyt mä oon saanut ne molemmat yhdistettyä tuohon kotiautomaatioon, eli tähän niin sanottuun älykotiin. Mistä mä oon tehnyt muuten videon aikaisemmin, käy kattoo, jos et oo kattonut vielä. Ja nyt ajattelin vähän katsella tai kertoilla, että mitä hyötyä siitä on ja mitä järkeä niitä on edes yhdistää tähän näin. Eli mähän käytän tätä Home Assistanttia. Tässä nyt on yksi näkymä ja tossa tuolla pikkunäytöllä toinen ja sitten tossa seinänäytöllä yksi näkymä, niin eli tuon auton pystyy liittämään tuohon kotiautomaatioon sellaisen Tesla Fleet-integraation kautta. Se vaatii, että täytyy tehdä tuonne Teslan developer-portaaliin tilit ja sinne vähän avaimia sun muuta, että saadaan se auto liitettyä tuohon ja niin edespäin. Ei nyt ole mikään ihan suoraviivainen prosessi ehkä, mutta suht helppoa kuitenkin. Ja sieltä saa kyllä tosi paljon kaikkea ihan rengaspaineista lähtien tietoa, että mitä kaikkea siellä autossa on meneillään ja sitä voidaan myös ohjata, että voi avata vaikka ovia tai lukkoja tai laittaa lämmitystä päälle niin edespäin. Katsotaan tuossa myöhemmin, että mitä kaikkea sieltä näkyy tai mitä kaikkea mä nyt otin näkyville sieltä. No sitten tuo laturi, se voidaan liittää kotiverkkoon, se on mulla Wifissä kiinni ja sitä voidaan ohjata paikallisesti MQTT:n kautta, että sitä voidaan käskyttää ihan miten halutaan ja siinä suurin etu on se, että mä voin tuolla kotiautomaatiolla tehdä siihen kuormanhallinnan. Eli kuormanhallintahan on siis sitä, että toi on nyt 11 kilowattinen laturi ja meillä on 25 amperiset pääsulakkeet, joka tarkoittaa sitä, että verkosta voidaan ottaa 17 kilowattia silleen, että ollaan niiden sulakkeiden keston rajoilla. Eli siitä kun mennään ylitte jonkun aikaa, niin sitten laukee pääsulakkeet. Eli jos tuo auto on vaikka latauksessa täydellä teholla 11 kilowattia, laitetaan 9 kilowattin sähkökiuas päälle, niin sitten meillä onkin jo 3 kilowattia ylitte sen maksimirajan, niin siinä käy äkkiä niin, että sulakkeet palaa. Varsinkin kun miettii, että täällä nyt on tietysti aina jotain muutakin kulutusta päällä kuin pelkästään auto ja sauna. Niin siihen olisi voinut ostaa siis siihen laturiin valmiina sen kuormanhallinnan sellaisen erillisen palikan, joka huolehtisi siitä. Se maksaa muutaman satasen, mutta en mä näe mitään järkeä maksaa siitä, jos mä voin tehdä sen itse. Eli mulla on tuolla sähkömittarilla ollut jo vuosia sellainen lukija, joka lukee. Siellä on sellainen vilkkuvalo, joka vilkkuu sen kulutuksen mukaan, niin kun aina se pulssin taajuus vaihtuu, niin mä luen siitä, että paljonko täällä on kulutusta milloinkin päällä. Et vaihekohtaista kuormaa siitä ei valitettavasti näe, mutta tänne vaihtuu tänä vuonna vielä sähkömittarit. Niin sitten sieltä niissä uusissa on silleen, että sinne saa sellaisen lukijan kiinni, josta sitten sä saat enemmän sitä dataa pihalle kuin mitä tuollaisesta vilkkuvalon lukijasta saa. Niin siitä näkee vaihekuormatkin vähän tarkemmin. Mutta mä oon nyt tehnyt sen tosiaan silleen, että tuo kotiautomaatio ohjaa sitä niin muun kulutuksen mukaan sitä auton latausta, että miten sitä rajoitetaan sitä latausvirtaa. Ja jos latausvirran tiputtaminen ei riitä, se on nyt, olisiko mulla säädetty, se saa olla maksimissaan 14 ampeeria, kun 16 ampeeria on maksimi oikeasti. Niin mulla se taitaa olla nyt 14 ampeeria, että jää vähän varoja ja sitten minimi on 6 ampeeria ja jos se ei riitä, että siihen 6 ampeeriin tiputetaan, että vieläkin on jotain kuormaa niin paljon täällä talossa, että mennään yli rajojen, niin sitten se sammutetaan se lataus kokonaan, mutta sellaista nyt ei pitäisi tapahtua kyllä oikeasti ikinä. Että sitten on jotain todella omituista, jos niin paljon on kuormaa muualta. Mutta joo, no sitten mitä nämä niin kuin yhdistetään nämä hommat, että niissä on jotain järkeä ja hyötyä, niin esimerkiksi tuo pörssisähköllä lataus, niin siihen on valmiita kaupallisia ja ilmaisiakin ratkaisuja olemassa, että miten voidaan pörssisähköhinnan mukaan ladata autoa ja näin edespäin, mutta se vaatii aina jonkunlaisia sovelluksia
sovelluksia ja sun muita, pitää yhdistellä kaikkia tilejä ja niin edespäin. Ja mä en tykkää siitä yhtään nykypäivänä, että sulla pitää, sä ostat jääkaapin, niin sulla täytyy olla siihenkin joku sovellus ja niin edespäin. Niin kun esimerkiksi mä ostin tuohon pakettiautoprojektiin sen jääkaapin, niin siihenkin on sovellus, niin ei pitää järkeä. Niin ihan niin kuin siitä suivaantuneena, niin tein itse nyt sellaisen latausalgoritmin, joka aina kun auto on laturissa kiinni tässä kotona, niin kello 3 iltapäivällä seuraavaan aamu 7 asti sillä on vapaus ladata sitä autoa, miten se parhaaksi näkee, koska sieltä autosta saadaan nyt sen integraation kautta pihalle sen auton sen hetkinen lataustila, että paljonko siellä akussa on prosentteina virtaa jäljellä, ja sitten nähdään myös sieltä autosta, että paljonko siinä on se toivottu latausraja. Eli se on nyt arkikäytössä esimerkiksi meillä se on 80%, mutta sekin tulee siis sieltä sen integraation kautta. Silloin voidaan laskea se tarvittava energiamäärä, tai niin kuin sieltä akusta puuttuva energiamäärä, että paljonko tarvitaan sitten energiaa sinne akkuun, että saavutetaan se haluttu latausraja. Ja tiedetään suurin piirtein, että minkälaisella teholla sitä autoa ladataan, niin silloin voidaan laskea tarkkaan, että minkä aikaa sitä pitää ladata, että ollaan siinä halutussa latausrajassa aamu 7 mennessä. Ja koska se tiedetään, niin silloin voidaan valikoida sieltä aina halvimmat niin kuin tällaiset slotit. Mä puhun sloteista, eli aikaikkunat, milloin ladataan sitä autoa ja näin sitten saavutetaan hinta etua siitä, että ladataan aina otollisimpana aikana, kun se auto vaan tuossa laturissa on kiinni niin se on kyllä toiminut tosi hyvin, mitä se nyt on tässä käytössä ollut, niin aina on aamulla akku haluttuun aikaan halutuissa prosenteissa ja myös se hintahomma on mennyt, että kyllä se lataa sitä just silloin halvimpina aikoina niin kuin on toivottu. Mulla on tosin siinä sellainen, kun täällä on warttisähkö hinnoittelu, niin sen pitää ladata vähintään puoli tuntia aina, että se ei nyt vartin välein niin kun otetaan aina päälle pois. Et sammuksissa se voi olla vartin, mutta ladattava on aina puoli tuntia, niin silloin siihen tulee väkisin mukaan välillä niitä kalliimpiakin vartteja, mutta se nyt on sivuseikka oikeastaan tässä kokonaisuudessa, ehkä sanoisin näin. Ja voi sitä muuttaakin vielä, jos siltä näyttää, että se koodia se vaan. No sitten tässä Home Assistantissa, esimerkiksi tällä näytöllä, niin mulla näkyy nyt tossa, että siellä on latauskaapeli autossa kiinni, akun varaus on 73 pinnaa tällä hetkellä, pörssiohjattu lataus on päällä ja pakotettu lataus on pois päältä. Sitten tuossa on vielä tuollainen namiska millä saa vartiksi siihen lämmityksen päälle, tai tuuletuksen, mikä nyt onkaan sitten, se autohan sen päättää, että lämmittääkö se vai viilentääkö se sen mukaan, että onko siellä sisällä mikä lämpötila ja ulkona mikä lämpötila. Joo, sitten toi pakotettu lataus, niin se on se, että se lataa niin kuin välittämättä tuosta pörssiohjauksesta. Tuo pörssiohjaus ohitetaan silloin, kun tuo pakotettu lataus laitetaan päälle. Ja sitten ladataan koko ajan niin kuin maksimilla välittämättä mistään sähköhinnoista tai mistään muustakaan. Et toki se kuormahallinta rajoittaa sitä latausta tarvittaessa, mutta kuitenkin. No sitten, katsotaan mitä tuollaisten NS-lisäkivaa tuosta saa. Tehdään nyt tällainen demonstraatio. Normaalisti tämä toimii vaan aamulla ekan kerran, kun keittiössä menee mitkä tahansa näistä keittiönvaloista päälle. Niin sitten saadaan täältä kaikenlaista infoa. Huomenta. Ulkolämpötila on -11 astetta ja ulkona on pilvistä. Auton akun varaus on 73%. No niin, sieltä tulee aina aamulla. Ei tarvitse katsella mistään, että paljonko sitä akkua on, vaan sen saa kuulla tuolta suoraan. Niin helpottaa niin kuin sitä, että aina ei tarvitse katsella jotain sovelluksia tai muuta, mistä mä nyt en niin kuin lähtökohtaisesti tykkää, että aina pitää olla justiinsa se joku sovellus, mistä aina katsotaan mitä halutaan ja niin edespäin. Mutta mennään katsoa vielä tonne pihalle vähän tot hommaa. No niin, auto on tuolla latauksessa. En nyt tiedä näkyykö tähän, mutta vihreä valo vilkkuu tuolla latausluukulla, eli se lataa. No, sit jos mä oon lähös johonkin, niin munhan täytyisi käydä tuolta autosta nyppimässä se irti tai kertomassa silleen, että
vapauta se latausjohto, mutta nyt mulla on täällä tällainen Zigbee-verkossa oleva nappi, joka on tietysti yhteydessä tuohon kotiautomaatioon. Mä painan tosta kerran ja nyt täällä vaihtui valo valkoiseksi ja se käskytti siis tota autoa, että päästään irti siitä kaapelista. Ja nyt tää voidaan vetää tästä irti tää piuha ja lukko menee kiinni. Nyt mä voin hypätä suoraan autoon ja lähteä meneen, eikä mun tarvi näpytellä mistään sovelluksesta tai mistään muualtakaan, että anna se johto nyt pois siitä autosta. Niin joo, ja sitten jos mä painan namiskaa tossa jo piuhaa kiinni, niin se avaa ton latausportin, tai siis ton luukun tosta noin, että voin tuikata siihen ton piuhan suoraan kiinni. Vaikka se kyllä vissiin aukee, jos mulla on vaan puhelin taskussa ja mä näpäytän tosta luukussa, siinä on sellainen hipasu juttu, niin sit se avaa se. Joo, mulla jäi näkään ovi rakoselle ja laittaa taas kiinni, niin ei lämmöt karkkanut. Voidaan vilkaista vähän, mä puhuin siinä viime videolla siitä Sexy Commanderista ja siitä knopistakin taisin sanoa, niin mä ostin nyt sen Commanderin ja myös sen knopin. Eli nehän on tossa. Tänne näin nyt. Ensinnäkin mä otin heti pois sen, että tuolla vakionopeuden säätimen kun sä laitat päälle, niin tässä meni se toi pyyhkijät päälle. Niin aivan järkyttävän niinku hirveä ominaisuus, että en mä tajua, miten jotkut puolustelee sitä, että on tosi fiksua tai jotain muuta. Ihan paska systeemi suoraan sanottuna. Niin se lähti kävelemään ensimmäisenä. Ja sit mä laitoin myös nuo pyyhkijät on nyt tosta kun mä pyörin rullaa, niin vaihtuu se, että missä tilassa ne on milloinkin. Niin sitä ei tarvi sitten tuolta näytöltä käpistellä ja ettiskellä aina. Sitten mä laitoin tänne, tosta saa lämpötilaa säädettyä. Sitähän nyt on tosta helppo näpytellä kyllä, että se nyt ei ole mikään ongelma. Mutta onpa nyt tossa kuitenkin. Sitten täällä on toi rekenin säätö, eli se, että kuinka niin kun ärhäkästi se jarruttaa, kun sä nostat kaasun ylös. Sehän on normaalisti tässä se 100 rossaa, kunhan akku on vaan lämmin. Niin 100% ja sitä ei voi säätää. Niin toi nyt on tälleen talvikelinen. Mä nyt on siihen kyllä tottunut, että se laittaa hanttiin sen minkä laittaa. Että sitä nyt voi tietysti niinku jalalla säätää, mutta Anna nyt saa sitä säätää esimerkiksi silleen kun haluaa sitten. Joo, no mitäs muuta? Sitten täällä on sumarit. Saa tosta menee etusumarit, takasumarit, molemmat päälle. Ei tarvi ettiskellä niitäkään tuolta jossa huonolla kelillä ajat, niin ei tarvi ruveta näpytteleen systeemiä tuolta ollenkaan. No tosta saa myös latausportin auki kiinni, se nyt on vähän turha. Sitten tämähän voi siis tehdä näitä valikoita ja toimintoja ihan oman mielensä mukaan sillä tämän sovelluksella. Taas sovellus. Tosta saa defrostia päälle, sitten sisävalot päälle pois. Ja mitäs muuta täällä oli? Takakontti auki kiinni, lukot, ovet auki kiinni. Tonne mä laitoin tuollaisen mediavalikon, ei nyt ehkä tarpeellinen, mutta onpahan nyt kuitenkin. Tuolla näkyy akun lämpötila, se on nyt 16 astetta ja tosta pystyisi laittamaan sitten täältä sen akun esilämmityksen päälle. Eli tuollaista akkuahan, niin sitähän kannattaa, jos mennään pikalaturiin, niin esilämmittää. Olisiko se 30 asteeseen tai jotain sellaista, että se on niin kuin sellaisessa tilassa, että se voi ottaa mahdollisimman hyvin virtaa vastaan. Ja tässä Teslassahan ei ole sellaista, että sä voisit näpätä tuolta näytöltä vaikka, että lämmitän nyt sitä akkua, että mä oon menossa laturille kohta. Vaan sun pitää laittaa navigointi johonkin suurteholaturille tai siis laturille tuolta auton navigaattorista ja sit se rupeaa lämmittämään sitä akkua, sitä latausta varten. Niin tuolla voidaan nyt laittaa se suoraan lämpiään, että ei ole mikään pakko laittaa sitä navigointia aina joka kerta päälle, jos sä oot menossa johonkin pikalaturille. Toki jos sä nyt ajat, niin voithan sä sen laittaa, mutta jos mä nyt tiedän, että mä oon menossa vaikka tonne ja tonne, niin ei mun tarvi mitään naveja laittaa silloin päälle. Sitten tohon mä laitoin, tosta saa off-roadin moden päälle, eli se tarkoittaa sitä, että vetosuhde on koko ajan 50-50. Eli tämähän on normaalisti takavetoinen ja sitten etumoottori tulee mukaan, jos tarvii. Niin tosta sen saa niinku pakotettua päälle. Tosta sai
peilien himmennys päälle pois, koska tässähän on automaattisesti himmenevät sisä- ja ulkopeilit ja ne toimii käsittääkseni jonkun astrokellon mukaan. Eli ei ole mitään sellaisia valoisuusantureita, josta se ottaisi sen niin kuin perinteisesti autoissa on ollut tossa anturi, millä se lukee sen, että tuleeko takaa valoa ja edessä on pimeätä, niin silloin se laitetaan peilit himmeille. Niin tässä ei ole sellaista ominaisuutta. Niin sitten jos mä tuun himaan, mä haluan pakittaa tänne pihaan ja mä en mistään kameroista pakita vaan peileistä niin kuin miehet, niin niistä ei näe tuon taivaallista välttämättä, niin mä voin tosta näpäyttää yhdellä napilla sen himmennyksen pois, niin sitten se on mukavampi pakittaa peileistä. Vähän tyhmä systeemi toikin, tai sellainen, niin kuin, mitä on pakko sietää. Tässä on vähän niin kuin sellaisia juttuja, mitä pitää sietää, jos tällä haluaa ajaa, mutta ei se, siis kyllä tää nyt on ihan hyvä auto, en mä sitä sano, mutta tässä on tällaisia ärsyttäviä ominaisuuksia myös. Ja mä oon niistä kyllä rehellinen heti, jos mulla sellaisia tulee, että mä en ole mikään Tesla-fanipoika kuitenkaan, niin kuin aika monet tuntuu olevan. Että jos tässä joku ärsyttää, niin varmasti tuun sen kertomaan. Sitten on vielä hanskalokeron saa tosta auki, koska sekin pitäisi tehdä normaalisti tuolta näytöltä tietysti. Mistä muualta nyt vois hanskalokeroa aukasta. Mitäs muuta mä tähän sitten laitoin? No sen pyyhkiäasetuksen tein. Sitten jos kaasua tai kaasupoljinta painetaan, nopeuspoljinta yli 95%, niin silloin otetaan aina maksimikiihtyvyys käyttöön ja jotain muutakin mä taisin noit jotain juttuja ottaa pois päältä ja niin edespäin. Ja jotain autopilottia pystyy säätämään. Siis siellä oli tosi paljon, on kyllä siinä Commanderissa asetuksia, mitä sillä voi tehdä, että se on kyllä ihan jees. Mutta mennään katsoa vielä vähän, mä näytän niitä, että mitä kaikkea tietoa tästä autosta saa sinne Home Assistanttiin sen rajapinnan kautta ja mitä kaikkea tuosta laturista saa. Ja voidaan katsoa myös vähän, että miltä se latauskäyrä on niin kuin näyttänyt, että miten tää on ladannut suhteessa sähköhintaan vaikka viime yönä. Ja sitten voidaan katsoa myös, että miten esimerkiksi nähdäänkö vaikka jotain dataa tuosta sähköstä, mitä kuluu tähän auton lataukseen ja niin edespäin. Mutta palataanpa kohta tietokoneen näytölle. Tässä nyt nähdään esimerkiksi, mikä mulla on näkymänä tässä Home Assistantissa, mikä näkyy mulla sitten puhelimessa ja tässä mun tietokoneen näytöllä myös aina niin kuin pääsivulla. Niin tässä näkyy nämä auton osuus on tässä kortilla. Eli näkyy auton varaus, laturin tila on tällä hetkellä charge ja paljonko on latausteho, sallittu latausvirta, tämä on maksimia 14 amperia, minkä mä oon sinne nyt rajoittanut. Voisi olla myös se 16 amperia, mutta käytetään nyt 14. Lämmitys, tuuletus, tuosta voitaisiin painaa se päälle ja mä just tulin tuolta autosta, niin nyt se onkin tuossa vielä päällä. Sitten voidaan katsoa vähän autoa, eli onko latauskaapeli yhdistetty, batterin lämmityksen tila, akun lämmityksen tila. Onko auto kotona vai missä, onko se poissa? Ei siis näy vissiin, että missä se on, mutta näkyy, että onko se kotona vai poissa. Rengaspaineet, matkamittarin lukemaa, onko automaattiset penkin lämmitykset ja ratin lämmitykset päällä. Voidaan aukoa ja laittaa kiinni latauslukkoa, vapauttaa se kaapeli. Se on nyt lukittu esimerkiksi tossa. Latausrajaa voidaan säätää, että mikä se on ja aika paljon kaikenlaista. Mä en muista, että tässä taisi olla paljon muutakin, mitä tänne olisi saanut, mutta tossa nyt on ne, mitä mä laitoin näkyville. Sitten voidaan katsoa laturia vielä. Täällä näkyy nyt kaikenlaista. Tässäkin olisi pörssiohjaus esimerkiksi tässä laturissa itsessään, joka lataisi aina tietyn hintarajan alle. Mutta se on vähän vaikea, kun se sähköhinta kuitenkin vaihtelee koko ajan, niin mun mielestä se on vähän hölmöä, että mä laitan sinne, että lataa nyt alle 3 sentillä, jos päivän alin sähköhinta on vaikka 8 senttiä, niin eihän siitä tule mitään. niin mieluummin mä teen sen noin. Ja muutenkin tuolla mun systeemillä sitä voi nyt ajoittaa niin kuin sinne halvimmille tunneille automaattisesti aina.
ja lasketaan, niin kuin, että mikä on se, milloin kannattaa oikeasti ladata ja milloin ei. Sitten tää näkyy ampeerit per vaihe ja paljonko otetaan per vaihe tehoa ja onko auto kytketty tuohon laturiin kiinni ja aika paljon kaikkea muutakin. Täältä voi asettaa nyt esimerkiksi näitä latausrajoja voidaan. Täällä nyt se mun koodi säätää tätä maximum current limittiä, niin se on tossa nyt toi 14 ampeeria. Ja sitten voidaan lukita esimerkiksi, mulla on toi kaapeli on lukittu aina siihen laturiin, että se on siinä kiinni ja pysyy. Mut sellaista. Sitten katsotaan vähän vielä sitä historiatietoa vaikka tuosta latauksesta, että miten nyt esimerkiksi vaikka viime yönä on mennyt. Noin, tässä näkyy nyt esimerkiksi viime yönä yhdeltä, tossa on dropannut tuo sähköhinta 7,4 senttiä, kun se on aikaisemmin tässä edellisellä tunnilla ollut 8,8 senttiä, niin siinä se on laskenut, että tuossa kannattaa lähteä lataamaan. Ja siinä se on nyt ladannut puoli tuntia, sitten on pidetty vartin paussi tuossa, kun on ollut 8,1 senttiä. Ja sitten on lähdetty taas lataamaan, kun on tippunut 7,2. Mutta sitten, koska mulla oli siellä se sellainen rajoitus, että täytyy ladata aina puoli tuntia, niin kuin minimissään, ettei tehdä sellaista vartti päälle, vartti pois, vartti päälle, vartti pois, vaan aina pitää vähintään puoli tuntia ladata, niin se on ottanut tässä nyt mukaan sitten tällaisen 8,5 sentinkin vartin pätkän. Ja seuraavan se on sitten ottanut pois. Ja täällä onkin sitten ollut tällaista aika tasasta tää hinta tässä 2:30–4 asti ja siinä se on ladannut koko ajan. Sitten tuossa on 1 vartin paussi pidetty taas ja sitten on ladattu aamuun asti. Tai puoli varttia yli 6 se on näköjään lopettanut, koska siinä kohtaa on ilmeisestikin saavutettu haluttu latausraja. No sitten toi on aika tällainen tasainen, niin voidaan katsoa tuolta vaikka edellispäivältäkin. Eli otetaan torstai, perjantai ja otetaan tuolta vaikka kello 22 alkaen ja päättyen kello 7 aamulla. Niin täällä onkin vähän tällaista epätasaisempaa jo sitten, että tämä sähköhinta on vaihdellut täällä ja se on kannattanutkin aloittaa jo tuolla kello 22:45 lataamaan, että se on laskenut, että siellä kannattaa ruveta sitä jo tekemään. Ja tossa on sitten ollut tällainen pidempi pätkä yhdestä varttia yli 3, kun ei ole kannattanutkaan sen algoritmin mielestä latailla, vaan sitten on ladattu vasta tuolla varttia yli 3 tonne näin kello 5:23 niin on saatu akku täyteen ja siinä on lopetettu sitten lataaminen. Ja silloin on myös täällä, se on laskenut selvästikin, kun täällä kello 5:30 sähköhinta on noussut täällä selvästi, niin siinä kohtaa on kannattanut sitten lopettaa lataukset. Tai että ei enää ladata niin kuin siellä, niin se on ajoittanut sen latauksen silleen, että se saadaan täyteen ennen sitä se akku. Tai ei täyteen, vaan siihen haluttuun latausrajaan. Eli ihan suht fiksusti näyttää toimivan. Toki toi nyt on vielä toi, mikä estää sitä flappia, eli toi vartin pakotus tai puolen tunnin pakotus, että ei vedetä vartin välein päälle pois, niin se on ainoa, mikä tuossa nyt vähän ehkä nostaa sitä hintaa, mutta ei nyt kuitenkaan luultavasti kauhean merkittävissä määrin. Et ei ne hinnat kuitenkaan niin paljon vartin välein poukkoile niin kuin pidemmällä aikajänteellä ehkä, että sillä olisi niin kuin suurta merkitystä kuitenkaan loppulaskussa. No sitten voidaan katsoa vielä tästä energianäkymästä, että miten täällä nyt näkyy tämä auton lataus. Eli mulla on nyt tänne eritelty talon kulutus ja auton kulutus toisistaan ja mä näen molemmista sitten kustannukset, sähkön hinta sekä tuossa päällä on myös laskettuna toi sähkön siirto ja verot mukaan. Eli tuossa näkyy niin kuin kokonaiskustannukset. Perusmaksua mä nyt en ole tähän, enkä noita Lahdessa on toi tehomaksu, niin niitä ei ole tähän laskettu, mutta noin niin kuin kulutuksen puolesta kaikki kilowattituntiperusteiset hinnat niin näkyy tuossa, paitsi se tehomaksu tietysti. Niin.
Joo, sitten täällä nähdään erilaisina kaavioina, että minkä verran on mennyt mihinkäkin energiaa ja niin edespäin. Täällä näkyy myös tunneittain nyt, että auto on ladattu täällä näiden tuntien aikana. Tässä ei nyt toki ole sitä varttikohtaista erottelua, mutta ei tarvi ollakaan luettavampi noin on toi kaavio. Ja näkyy myös kulutus tällä hetkellä ja niin edespäin. Eli kaikenlaista tuolla pystyy tekemään ja varmaan tulee vielä tehtyä jotain muutakin kuin pelkästään noin, mutta tossa nyt jotain, mitä tässä on kerennyt tuohon vähän perehtyä ja laitteleen. Ei nyt ole ollut aikaa käyttää rajattomasti tähän hommaan. Ja täällä on myös toi energianäyttö, no se nyt ei vielä kerennyt lataamaan, kun se näyttö heräsi just, mutta ne näkyy myös tossa. Mutta kiitos, jos kattelit videon tänne asti. Pistä kommenttia, laita kanava seurantaan. Teitä on jo yli 1000, mikä on ihan mahtavaa. Et kiitos jokaiselle siitä. Mutta palaamme seuraavalla videolla. Se on moro!